Gepardi on seurannut seeprojen yhteenottoja ilmeisen välinpitämättömästi hulluruohopensaan luota. Tämä pensasmainen koisokasvi on huumaavan myrkyllinen. Hulluruohon hedelmien mehu aiheuttaa aistiharhoja ja hyvän olon tunnetta. Huumaavien aineiden käyttö ei ole yksinomaan ihmisten taipumus, vaan nuori gepardi on pian hulluruohon vaikutuksen alaisena. Aistiharhat sekoittavat gepardin pään ja saavat sen yliarvioimaan omat kykynsä. Seepra on liian voimakas vastus gepardille, ja ilmeisesti saalistaja huomaa tämän itsekin viime hetkellä. On taas aika herätä todellisuuteen.